tarinoita Raamatusta, kaikki mikä on kautista. Jee, luetaan nyt vähän tästä alusta. Alussa oli vain tyhjyys ja kaikkialla oli pimeää. Jumalalla oli kuitenkin suunnitelma. Pautsi, sentään joku suunnitelma. Jumala erotti valon pimeydestä. Tulkoon valo. Ja hän sanoi. Ja niin valo syttyi ja Jumala kutsui valoa päiviksi ja pimeyttä yöksi. Tämä oli maailman ensimmäinen päivä. Sitten. Niin, tämähän on se päivä, milloin täytyy kuunnella opetusta. Ja kuunnella vaan. Sitten Jumala päätti erottaa vedet, jotka olivat pilvissä. Niistä vesistä, jotka olivat meressä. Vesien välisen tilan hän nimesi taivaaksi. Näin kului toinen päivä. Jumala rajasi vedet. Ja niin maa tuli näkyviin. Hän loi kaiken väriset ja kokoiset kasvit. Näin tapahtui kolmanteen päivänä. Jumala loi auringon merkitsemään päivää ja kuun merkitsemään yötä ja tähdet. Niin kului neljäs päivä. Onpas tämä vähän kaikenlaista. Näin maailma syntyi. Niin, näin se nyt on. Jumala istutti Aadamia varten kauniin puutarhan. Puutarhan läpi virtasi ihana joki. Aadam piti uudesta kodista. Aadamille ei ollut tärkeitä yhtäkään. Eläintä, joka olisi voinut olla hänen paras suosikkinsa. Oli niin paljon. Ja Jumala loi naisen. Ja Aadam antoi naiselle nimeksi Eeva. Hän oli juuri sopiva kumppani hänelle. Ja he rakastivat toisiaan ja pitivät hyvää huolta Jumalan istuttamasta paratiisista. Ensi kerralla nähdään, mitä oikein käärme tekee. Käärme. Se vielä nähdään. Niin, nähdään se. Tin, tin, boing.